Ja Top-motorista Porista, hyvää päivää. Seuraavaksi ihmetellään CF-moton CLX Heritage 700 kuutiosta rivi 2. Moottori pyörää. Todella kevyt, alle 200 kiloonen pyörä. Tosiaan 700 kuutioinen, 2-pyttyinen. Tällainen, joka tienpyörä pärjää varmasti sorallakin jonkun verran. Ja täällä on vakkarit. Offroadi, apsi, ekosporttitilat, kaasulle saa vastetta, sähkökaasu. Ja. Eikä siinä käydään vähän tällä kokeilemassa, mikä tämä laite on. Mä sen tähän pökkäsin, niin on kyllä kevyt. Kevyt laite käsitellä. Mielenkiintoinen laite. No joo, virtalukko on tuossa ja tässä yltää aika hyvin jalat maahankin, että tällä varmasti pärjää sitten lyhkäisempikin henkilö. Ekosportin saa valittua, se näkyy tuo mittaristos kumpiko on. Ja offroadin näköjään se vie erikseen. Apsi vilkuttaa ilmeisesti kun sitä painellaan. Eli tässä on 3 tilaa. Ekosportti ja offroadi. Joo. Ei mitään. Tuosta lähtee käyntiin. Kännestä tarvitsee vain näpähyttää, että se lähtee. Tultis siihen. Rengaspaine valolta vaikuttaa tuo, mutta tultis siihen napsit pois päältä. Niin kun se on se offroad-tila täällä. No joo, mennään kokeilemaan. Miltä tällainen maistuu. Mennään kumminkin tuonne päin. Ei tuu niin paljon liikillestä. Tosi ketterä ajaa. Pystys ei oikein tällainen noin 180 senttinen pysty ajahan. Tässä sarvet on vähän korkeampana, mutta tähän oli pitempiä sarviakin kyllä saatavilla, kun näitä on 3 mallia. Tämä joka tien pyörä ja cafe raceri ja sitten sellainen offroad malli, mihin on vielä pikkusen karkeammat renkaat. Mutta on näppärä käsitellä. Kevyt, huomaa kyllä. Vaihdennäyttö on tuo sivussa ja nopeus näkyy tuossa ja ringit menee sitten tuosta kivasti. Ja tiloja pystyy lennosta vaihtamaan. Vakkaria voi taas voittaa. No niin. Tuolta sitten saa lisää myyntiä. Tää vissiin laittaa kortti päälle. Joo. No vakkari on kyllä kätevä varmasti pyörissä ja se varmaan lähtee pois päältä niinku autossa ja lähtee jarrua hilpaa tuohon. Niin, ja tuo vintta pitää olla pihalla, että on päällä. Selkeät vaihdenäytöt ja nopeus.
Kohtuu kulkuune. Pitkät vissiin vaihtuu joo tuolta takaa. Todella helppo käsitellä, kyllä. Ja matala istuma-asento. Polvet saa olla vähän koukussa. Ei oo niin just hiias. Joo. Kevyt käsitellä siis. Kaikin puolin. Ja helppo ajaa. Kohtuudella kulkua tuolla tyhjäkäynnillä. Ei oo mitään. Tällainen.